No niin, tervetuloa Tubelojan korukoulun jatkokurssille. Eli tänään katsotaan mitenkä istutetaan kivisormukseen. Ja lähdetään nyt liikkeelle vaikka tämmöisellä perus timaatin näköisellä pyöreällä. Tää on topasi pyöreä kivi, niin ensimmäisenä meidän pitää selvittää, että minkä verran tähän tarvitaan ainetta, että saadaan semmoinen hyvä sormuskanta aikaisekseen. Se selvitetään sille, että mitataan tämän kiven halkasia. Ja sitten se halkasia kerrotaan piillä, eli 3,14. Ja sitten lisätään vielä 2 kertaa aineen vahvuus. Eli jos sulla on 0,4 millistä se levy, niin silloin se on 0,8 milliä vielä siihen lisää. Eli nyt kun meillä on tässä, sanotaan, että jos meillä olisi 8 millinen kivi, niin silloinhan se olisi 8 kertaa 3,14. Ja sitten vielä lisätään siihen, sanotaan 0,4 vahvusta levyä, niin 2 kertaa 0,5 eli 1, jolloin me ollaan noin 27 millissä. Eli 27 milliä pitkä suikale tarvitaan sitten levyä. Mä oon nyt tähän ottanut valmiiksi. Tää nyt on jotain messinkiä. Mulla sattuu olemaan tämmönen suikalepala. Ja mä näytän tällä. Kun me on leikattu se irti. Katsotaan tietysti sitten toi kiven korkeus ja sen mukaan sitten mitataan tää, mitenkä leveä tästä tulee. Sitten vaan yhdistetään nämä päät tästä metallista, että voidaan juottaa yhteen. Ihan voidaan raakasti kääntää se päät vastakkain. Tää on vähän huonot piirit mulla tähän tarkoitukseen. Se saa olla tämmönen ihan epämääräisen muotoinen köntsä, kunhan siinä on ne päät vaan tasaisesti vastakkain. Sen jälkeen vaan tasoitetaan sitä hopeapastaa tohon liitoskohtaan ja juotetaan se kiinni. Kannattaa se varoa, jos ei ole ennen juottanut, niin äkkiä sitten myöskin sulattaa. Ja etenkin sitten kun myöhemmin tätä kiinnitetään siihen itse sormukseen, niin sitten vielä helpommin sulattaa ne sakarat, jotka meillä on jäljellä siinä. Sen jälkeen kun me on tää juotettu yhteen, niin sit voidaan ruveta viilailemaan tätä. Tai itse asiassa sitä ennen pyöristetään tämä. Eli otetaan joku pyöreä, vaikka rautatanko tai vastaava, minkä ympärille me saadaan sitten pyöristettyä tää pyöreäksi. Sen jälkeen mulla on jo nyt olemassa oikeata semmoista kartiorautaa, millä tää pitäisi tehdä, eli saataisiin semmonen suppilon muotoinen tästä. Mulla on tämmönen, missä voit tehdä tämmösiä pyöreitä muotoja, niin mä käytän tätä siihen. Tää nyt on auttava siihen, eli siinä vaiheessa kun meillä on tää pyöreä, niin laitetaan se tänne ja lyödään kumivasaralla päälle, että saadaan se pohja supistumaan ja menemään vähän sisäänpäin. Se auttaa aina eteenpäin tässä sitten, mitä enemmän sen saa tehtyä silleen ja tulee siistimän näköinen siitä sormuksesta. No sen jälkeen kun me on se tehty, tässä nyt on jo kiinni tässä sormuksessa tää kanta, niin sitten meidän pitää viilata tähän tämmöiset kiinnikkeet aikaisekseen. Eli nyt mä oon ihan vaan viilannut 4 suunnasta silleen, että siihen on jäänyt tommoset ohuet kiinnikkeet. Ja näillä sitten painetaan se kivi kiinni siihen. Eli kun me on saatu viilattua se, niin sen jälkeen sitten juotetaan tää meidän kruunu
tähän sormukseen kiinni, jonka jälkeen sitten kannattaa tietysti lähteä kiillottamaan tää, koska sitten on aina hankalampi, jos kivi on vaarana, että se kivikin naarmuuntuu siinä. Kiillotukseen me voidaan käyttää esimerkiksi, ensimmäisenä kannattaa, juottamisen jälkeenhän tää on ihan musta tää sormus, se näyttää niin kuin tosi pahalle, niin upottaa sanotaan 10 minuutiksi vaikka sitruunahappoon, eli käytännössä sitruunamehua vaikka ostaa, niin pistää siihen. Jos sen pystyy kuumentamaan vaikka mikrossa, niin aina parempi, silloin se toimii paremmin. Sen jälkeen mä itse käytän Dremeliä, eli mulla on Dremelissä tämmönen messinkiharja, kannattaa varoa silmälasit päähän tai suojalasit. Tästä lentää aika tehokkaasti näitä piikkejä irti siitä, mutta tämmöisellä messinkiharjalla sitten pyöräytän seuraavaksi. Ja sen jälkeen vielä on olemassa tämmöisiä kiillotusrumpuja, mutta ne ei välttämättä toimi niin hyvin. Mulla on tätä varten olemassa tämmönen viritys. Elikkäs ihan tavallinen muovikulho, ja sitten mulla on siellä tämmönen siivilä, jossa on teräskuulia ja sitten vaan vettä ja fairia tänne sekaan. Sitten pyörittelee kädellä tässä teräskuulien seassa korua sanotaan 10 minuuttia, niin jopa rupeaa kiiltämään. Eli sen jälkeen kun me on saatu sitten viilattua tää ja kiillotettua, niin sitten vaan ruvetaan istuttaa sitä kiveä siihen. Eli käytännössä kannattaa melkein laittaa se kivi tälleen ylös alasin. Noin painaa se kohdalleen siihen. Katso, että se on varmasti joka puolelta hyvin siinä asettuu. Ja sitten jollain tylpällä esineellä, sanotaan vaikka tämmöisen tylpän lattapihdin kärellä, niin sä pystyt painamaan ne kielekkeet sitten päälle. Kannattaa katsoa, että se kivi pysyy koko ajan suorassa, painaa sormella sitä vaikka. Joskus se menee helposti, joskus menee hermot. Eli tämäkin kanssa mä oon nyt taistellut niin kuin pidemmän aikaa, että mä saisin tämän kiven tähän, mutta enkä mä rupea sitä tässä videolla nyt tekemään, koska voi olla, että kuuluu painokelvotonta ranskaa siinä samalla, mutta tällä tavalla me saadaan kumminkin tehtyä istutuskiveä. Ja sen jälkeen meillä onkin sitten valmis kivellinen sormus.